pistää kiekkoa, lopulta Saipa tässä onnistuu. Maalin kulmaa kohti, kiekko lipuu. Virtanen pelaa viivan kautta, Berhard, Mario Kyrman, jolla on parhaimpina päivänä hyvä laukaus. Kyrman taiteilee sinisen päällä, loukkaantumishuolia hänelläkin on ollut enemmän kuin Lakki sallii. Ja siellä se on! Mario Kyrmanin liigakauden ensimmäinen maali ja Saipa kaventaa 2-3. 14,5 sekuntia jäljellä ottanut toista erää ja Mario Kyrman onnistuu maaliteossa. Joten liigakauden ensimmäisiä maaleja on tänään Lappeenrannassa nähty. Justin Shakia maali ja Mario Kyrman sanoo morjesta, moi! Yleisölle vilkuttaen ja Saipa kaventaa 3-4 ja Mario Kyrman saa onnistumisen, jota hän on tämän kauden aikana etsinyt pitkään ja Santeri Virtasen kanssa halailevat tuolla keskialueella. Tämä on merkittävä asia myöskin Saipa joukkueelle. Tero Lehterä käy ihan antamassa vanhan liiton kivet. Ei kuitenkaan käsipäivää, mutta kivet kättelyhän nyt sitten toistaiseksi tuo koronavirusepidemian takia kiellettyä. Mutta